Mulla on tässä sohvalla vieressäni Pekka Laukkarinen. Niille, jotka eivät sinua vielä tunne, esittelisikö itsesi lyhyesti? Joo, mä olen tämmönen laulajapoika, lauluntekijä. Ja lisäksi myös teen vähän TV-juontotöitä Sub Juniori-kanavalla ja semmoista. Mutta ensisijaisesti gospel-muusikko. Sut nähdään myös festareilla, mutta missä tehtävässä? Mä tuomaroin siellä gospel-stara-kilpailussa. Mä oon vähän niin kuin se, varmaan niin kuin se Jonena siellä sitten. Eli tarkoittaako se sitä, että sä oot ilkeä? Mä oon tosi ilkeä. Se on mun perusluonne, on semmoinen tosi vakava ja ilkeä. Miltä pohjalta sä lähdet tuomaroimaan? No en mä tiedä, musta on ensinnäkin hirveän hienoa, että tämä idea, koko idea siitä, että gospel-stara-kisa on olemassa. Siis ei ole pelkästään se, että musta on hieno, nykypäivänä on niin paljon kaikkia kilpailuja, niin musta tuntuu hienolta, että ihmisille on tärkeää esittää gospelia. Ja se on musta niin sairaan siistiä. Mä ajattelen niin, että ei tarkoitus ole lynkätä, vaan enemmänkin tarkoitus on kannustaa. Mä oon sitä mieltä, että kaikki maailman ihmiset pitäisi alkaa laulaa gospelia tai ainakin alkaa tekemään ja laulamaan asioita Jumalan kunniaksi. Otetaanpa pieni jäänmurtamisnäyte tähän nyt kilpailun heti alkuun. Esitän pienen näytteen ja sitten katsomme, miten onnistut tuomaroinnissa ja kokeilemme. Maa on niin kaunis, kirkas luojan taivas. Ja niin edelleen. Tuomarointia. Todella hieno. Siis oikeasti ensinnäkin että toi oli vilpitöntä, sulla oli silmät kiinni lähes koko ajan, niin ei ainakaan niin kuin, täytyy tunnustaa, että se loi semmoisen vaikutelman, että sä oot nyt mukana siinä musiikissa. Ja hieno ääni. Todella tunteikas tulkinta. Voi että. Mykistyin. Täydet 100 pistettä, mikä on maksimit. 1 000 000.